Laita kertakäyttökäsineet käteen aina, kun alat puhdistaa tai täyttää kalustetta. Jos puhut kännykkään, käytät kynää tai kaivelet taskuja kesken siistimisen, käsineet on vaihdettava. Kun otat uuden purkin käyttöön, pyyhi se ensin kostealla kertakäyttöliinalla ja sen jälkeen kuivalla. Purkkiin ei saa jäädä kosteutta. Tarkista hyllykartan tuotelistalta, mitkä karkit menevät jaettuihin purkkeihin. Näissä tuotteissa käytetään puolikasta etikettiä ja purkkiin laitetaan jakaja. Kun otat uuden jakajan käyttöön, poista suojakalvo. Pyyhi jakaja sen jälkeen kostealla liinalla ja lopuksi kuivalla. Ota yläkansi pois. Laita jakaja paikoilleen ensin purkin etuosasta ja alhaalta. Vedä sen jälkeen keskiosaa itseäsi kohti ja napsauta urat paikoilleen. Lopuksi aseta jakaja paikalleen purkin pohjalta ja takaosasta. Alakannen kiinnityksessä sarana käännetään niin, että sen pisin sakara osoittaa purkin kyljessä olevan kolmiomallisen reiän kärkeen. Etikettivihassa etiketit ovat hyllykartan mukaisessa järjestyksessä. Laita tuoteetiketti purkkiin ennen täyttöä. Varmista, että yläkansi on auki ja alakansi irroitettu. Taivuta etikettipidikkeen sivua varovasti ulospäin. Vedä samalla pidikettä itseäsi kohti. Kun pidike avautuu, vaihda etiketti. Purkki täytetään päältä. Varmista, että karkit irtoavat toisistaan. Täytä purkkiin aina samaa tuotetta kuin etiketissä. Tuotteet liikutellaan purkissa kauhaa käyttäen, ei koskaan käsin. Muista myös, ettei purkkeja tai myyntieriä saa laittaa lattialle. Älä täytä purkkeja ihan täyteen, ettei alimmat karkit painu. Pese purkki, kun vaihdat siihen uuden tuotteen. Se on tahmainen, rasvainen tai muuten likainen. Irrota ensimmäiseksi alakansi ja sen saranat, sillä vesi vahingoittaa niitä. Muista poistaa myös tuotteen etiketti ennen pesua. Pese purkki miedolla astianpesuaineella, huuhtele ja kuivaa huolellisesti.